Niitäkin kertoo tänään mediakritiikkiohjelman Maailman sanojen vankina. Kun yhdistetään suomalainen iltapäivälehti ja suomalainen poliitikko, syntyy ratkaisu jopa ulkoavaruuden mediaongelmiin. Jos muualla maailmankaikkeudessa elävät olennot ottavat yhteyttä maapallolle, ne saattavat hyvinkin kommunikoida suomeksi, sanoo radiotekniikan professori, kansanedustaja Martti Tiuri. Syynä ovat Rovaniemen radio- ja TV-asemat, jotka lähettävät ohjelmaa sellaiseen suuntaan, että niitä voi kuunnella kauas avaruudessa. Ensin on poliittinen liturgia, joka uskottelee, että työttömyys on voitettavissa ja perinteistä palkkatyötä riittää vielä kaikille. Sitten ovat talouden analyysit, jotka osoittavat, että työttömyys ei olennaisesti tule hellittämään ja että perinteisen palkkatyön yhteiskunta on jo tiensä päässä. Ja sitten ovat tiedotusvälineet, jotka jatkavat yhden vaalikauden tarpeisiin puhutun liirum laarumin toistelemista ilman, että toimittajat haastaisivat lööperiä laskettelevan poliittisen vallasväen tosiasioilla. Mutta minun täytyy myöntää, että itse ainakin aliarvioin silloin työttömyysongelman luonnetta. Kuvittelin, että pelkkä talouskasvu voisi saada enemmän aikaan. Tämä mies myöntää nyt oman hallituksensa tajunneen liian myöhään, ettei pelkkä talouskasvun piiskaaminen enää tuo työpaikkoja takaisin. Työttömyys on laskusuunnassa, ei riittävän nopeasti. Ja hallitus, mitä on tarkoitus tehdä sen alentamisen nopeuttamiseksi? Jatkaa ponnistuksiaan. Tämä mies ei myönnä vielä, ettei se siitä mihinkään puolitu tälläkään vaalikaudella. Palkkatyön yhteiskunta saattaa olla historiansa päässä. Aikamme sanoja ovat automaatio, tietoyhteiskunnan murros, lisääntyvä työteho ja näiden summana tuottavuuden kasvu. Suomi 80-luvun nousukaudella. Kansantuote kasvaa huimaa vauhtia ja työpaikkojen lisäys näyttää mukavalta. Suomi syöksykierteessä. Tuotanto ja talouskasvu romahtavat 5,5 miljoonaa työpaikkaa mennessään. Ja Suomi tänään. Kansantuote kasvaa jälleen, mutta työpaikat eivät seuraakaan samaa vauhtia. Illuusio oli täällä. Nousukauden työllistäminen perustui liki kokonaisuudessaan niin suureen julkisen sektorin kasvattamiseen, että siitä ei enää ole muuta suuntaa kuin tasan päinvastainen. Teollisuushan tosiasiallisesti vähensi väkeään jo kaikkien noiden kasinovuosien ajan, vaikka tuotanto kasvoi, ja vähentää yhä, vaikka se kasvaa taas. Ja tuottavuus lisääntyy. Tuottavuus niin päin käsitettynä, että se poistaa ihmistyötä, ei lisää. Meidän aikanamme monen väkeään ulos heittävän yhtiön pörssikurssi kääntyy nousuun, vaikka vanhastaan luulisi olevan päinvastoin. Teknologian kehitys ei varmastikaan pysähdy niin kuin seinään tällä hetkellä, että teknologian eri sovellutuksia tulee yhä kiihtyvällä vauhdilla aina vain uusilla tuotannon ja nykyään myös palveluelinkeinojen puolella, että se työpaikkojen kato tulee pikemminkin kiihtymään kuin vähenemään. Kaikki nämä vanhat talouselämän slangit, ne eivät enää tänä päivänä teknologisessa yhteiskunnassa, niin ne on menettänyt niin kuin vanhat painoarvonsa. Taloudelliset säännöt eivät pelaa enää niin kuin ennen. Aina investoinnit takasivat sen, että työpaikat investoinnin avulla syntyisi uusia työpaikkoja, mutta vaikka nyt on investoitu, niin siitä huolimatta ei työpaikkoja tule. Ja se tapahtui jo 70-luvun puolivälissä se kehitys, jossa ne erkaantuvat toisistaan. 70-luvulta tähän päivään on parikymmentä vuotta. Kuitenkin poliitikot meillähän koko ajan työllisyys on parantunut. Niin ja vastuulliset virkamiehet toistelevat yhä, että työllisyys on voitettavissa. Nyt oikeastaan tämä massatyöttömyys ja elintason romahtaminen, mikä on väistämättä edessä, niin se on myöskin tällainen illuusio, jota ylläpidetään ihan järjestelmällisesti. Enkä mä oikein voi käsittää miksi. Ehkä ajatellaan, että kanssa pitää rauhallisena, että mennään niin kuin mahdollisimman hitaasti kylmään veteen, mutta kun Munasillaan siellä jo ollaan tai munia myöten, niin jos jossain vaiheessa tulisi kertoa, mistä on kysymys.
Kyllä se varmaan tiedetään. Mä voi käsittää, että meillä ei kusailla, että kumppanit osaisi laskea tätä asiaa. Täällä kotimaassa työttömyys väheni viime kuussa vuoden ajalle ominaisesti. Täällä kotimaassa työttömyys laski syyskuussa alle 400 000 ensimmäistä kertaa sitten joulukuun 1992. Tilastokeskuksen Uutisjournalismi keskittyy siihen, minkä verran työllisyyskäyrä eilen liikahti. Pääkirjoitustasolla ja vaalikeskusteluissa analysoidaan poliitikkojen jargonia ja työmarkkinajärjestöjen jargonia. Tiedotusvälineet siis seuraavat, mitä poliitikkoja ja virkamiehet sanovat ja keskustelevat siitä. Kenen silloin tulisi pakottaa poliitikot ja järjestöt tunnustamaan pitkän linjan tosiasioita? Kyllä minusta tämmöisestä niin kuin, parista kolmesta olemassaolon kokoisesta kysymyksestä kannattaisi paitsi vaatii poliitikkoja puhumaan, mutta mä en oikein tiedä, että kyllähän ne pojat puhuu tai tytöt, mutta tuleeko sitten sen kummempaa kuin mitä sanot jargoniksi. Mutta sen sijaan niin kyllä minusta niin kuin medialla pitäisi olla resursseja ja myöskin intressi itse kaivaa, hakea, tutkia ja laskea ja mennä sitten niiden faktojen kanssa ja vaatii ikään kuin tilille, eli panna faktat pöytään. Eli ihan perinteinen hyvä journalistinen tapa, ei sen enempää eikä vähempää, mutta minusta se on jopa äärettömän helppoa. Media myöntää auliisti, että yrityksen kannalta perinteinen työsuhde on jo rasite. Sitä se ei liikoja korosta, että elämme jo todellisuudessa, jossa koko palkkatyön yhteiskunta sellaisena kuin edellinen sukupolvi sen tunsi, on ohi. Mutta ei heittäydytä kokonaan pessimisteiksi. Toki aina sentään koneiden jäljiltä jää ihmisille jotain jaettavaa. Eri asia sitten, miten se jaetaan. Rikollisuus ja